Jotenkin mun sisällä tuuli puhaltaa. Why? Terve taas kaikille katsojille, jotka katsoo. Mulla on ollut taas ihan mieletön kiire, mä en tiedä edes minkä takia. Sen takia, koska sä oot niin laiska, etkä sä saa mitään aikaa ja kaikki asiat vaan pakkautuu ja sä et saa mitään tehtyä. Ei. Tai no joo, okei. On tässä ollut muitakin juttuja. Mä oon muun muassa rampannut nyt koko ajan Helsingissä viime perjantaina kuvaamassa, viime viikon perjantaina kuvaamassa Justimus Filmsin uutta videota. Oli YouTube-tapahtumassa, näitte sen viime videon, näin siellä monia eri YouTubettajia ja pääsin juttelemaan niiden kanssa. Ja mä olin someavartseilla Helsingissä. Helsinki. Ja siellä oli paljon kaikkia sosiaalisen median sankareita. Siellä oli Jasper Pääkköstä ja Armania ja Soikkua, Justimus Filmsin jätkiä ja muita. Joo, ja sitten mä kävin Tallinnassa, jonne mentiin Helsingin kautta. Hei muuten, tässä on postivideo viime viikon posteista. Joo, eli tässä on nyt ne postit, mitä teiltä on tullut tässä lähiaikoina ja tota... Mistähän aloitan avaamisen? Joo, eli viime viikolla ei tullut hirveästi postia. Viime viikolla ei tullut yhtään postia. Sitä edellisellä viikolla niin... Oli tullut kaksi kirjettä, mutta siinä olikin aika paljon asiaa. Mennään päivän kysymykseen. Eli, mikä on teidän lempiruoka? Mä en ymmärrä, mitä mä en oo kysynyt tätä kysymystä teille vielä. Laittakaa tonne alas kommenteilla. Meikäläinen tsekkailee niitä taas sieltä. Ei oikeastaan sen kummallisempia. Hyvää päivän jatkoa.